tuolla on niinku tosi iso joukko hyviä tyyppejä, ketkä niinku haluaa mukaan tätä peliä pelaa. Mä haluaisin vaan takas sen, mitä meillä oli Even kanssa silloin alussa. Kuvun alla on 3 eri palkintoa, josta saat valita mieleisesi. Ehkä mä otan tosta noin lantit. Olet löytänyt koskemattomuusamuletin. Tämä amuletti suojaa sinua, kunnes heimossa on jäljellä 5 kilpailijaa. Kyllä tää on meidän liitolle yhteisessä käytössä. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Sieltä se lähtee vierimään ja näin se päätyy kouruun. Paul voittaa! Mun mahdollisuudet tällä hetkellä jatkoon pääsemiselle on noin 0,2%. Onko sulle mahdollisesti jossain vaiheessa sanoa noille, että sehän olisi järkevää tosiaan tänään ottaa Helmeri ulos? Tänään varmaan Eija tai Jonjon lähtee. Jonjon heimoon puhunut. Kolmas kerta, kun Jonjonilla oli eniten nimiä äänestyksessä. Täytyy arvostaa, että hän pelasi kyllä tätä niin kuin loppuun asti. Että ei olisi itsellä varmaan pää kestänyt kyllä vastaavaa. Että. Mä oon pari kertaa Jonjonia nyt äänestänyt ja nyt Jonjon sit lähti, niin oli melkein jopa helpotus. Mikä fiilis Eijalla? Sä ette sanonut mitään, onko sulla sydämellä? Aika No. Jos 3 ihmistä haluaa mut pois ja 3 muut varmaan tiesi mun äänestyksestä, niin ei ole hirveän kiva jatkaa. Mä luulisin, että mä sain äänet Vikiltä ja Helmeriltä ja Heikiltä. Ei se varmaan siitä, että haluaa pois. Ei se varmaan siitä ole. Kukaan haluaa pois. Että Olikot on saanut se aikaa, että tässä on tullut niin paljon käänteitä. Jep. Ei se ole millään tapaa henkilökohtaista, eikä kukaan halua sua pois. No kyllähän me niin kuin puhuttiin noitten Shirleyn ja Even ja Sannan kanssa, että olisi kiva, että pääsisi tyttöjäkin joskus sinne niin kuin pitemmälle, että ilmeisesti he ei nyt sitten ollutkaan sen ajatuksen takana, että jos mä nyt sitä yrittäisin vielä heille niin kuin myydä, mutta en mä tiedä. Ehkä tällä hetkellä ei tunnu siltä, että voi luottaa oikein kehenkään muuhun kuin Pauliin, mutta katsotaan, huomenna on päivä uusi. Niin, nyt ollaan puolivälissä joukossa. Niin, 8 tippunut, 8 jäljellä. Mä näytät semmoiset jotain oudolta lahkolta. Kyllä me vähän vissiin ollaankin. Tosi outo lahko. Niin, tää ihan normaalia. No mun fiilis tällä hetkellä on vähän niinku tää harmaa sää. Vähän tämmönen ehkä alakuloinen. Jonjoninen mun viime muuvi, missä me koitettiin pudottaa Eve, osoittautui aika surkeaksi ja tahrasi omaa mainettani ja mun oli parasta nyt äänestää Jonjon ihan suoraan pois. Senkin takia, että ei enää epäiltäisi, että mulla on Jonjonin kanssa jotain liittoa ja niinku putsata se homma. Mä kuulin Eijalta, että sä olit koittanut pitää Eijan puolia eilen. Joo, siis mä sanoin niin kuin, että mä luotan kyllä tällä hetkellä teihin ihan täysin. Että mä oon ihan varma, että te tuutte äänestää Jonjonia. Joo. Kiva, että luotit. Mä en sillain joutunut pelaamaan aika kovaa tässä nyt viime aikoina. Niin. No joo, mutta kyllähän se nyt silti on niin kuin ihmisten mielestä itseni mukaan laskien erittäin mukava ja sydämellinen tyyppi. Kiva kuulla. Fiilis on seesteisempi, mutta sitten samalla kuitenkin Eija kuitenkin pikkasen loukkaantui
tuosta eilisestä äänestyksestä, joten sen takia ilmapiiri ei ole vieläkään ollut ihan paras mahdollinen. Että meillä on tosi hyviä, mukavia hetkiä yhdessä, mutta kyllä silti porukka alkaa jakaantua ja se sitten täällä näkyy. Eli nehän meni nabbiin. Niin meni. Meidän liitossa ei ole oikeastaan ehkä semmoista yhtä liideriä, kuka siellä naruja vetelisi. Että aika lailla me tehdään yhdessä päätökset. Mutta kyllä siinä on niinku mulla ja Vikillä kuitenkin aika hyvin niinku peli hallussa sen suhteen, että ekaksi nyt koitetaan saada Paul, Eija ja Sanna-Veke. Ja sen jälkeen meitä on 5 jäljellä. Sen jälkeen pitää puhua Heikin kanssa ja Vikin kanssa silleen, että me Heikki, Viki ja minä oltais se kolmikko, kuka lähteisi siitä sitten porskuttaa eteenpäin. Eli sitten varmaan Eve pudotettaisiin eka tai Shirley, riippuen, että miten ne koskemattomuuskisat menee sitten siinä vaiheessa. Ja tavoitteena olisi sitten, että mentäis minä, Viki ja Heikki sitten mahdolliseen finaaliin. Katso, Jalmar toi. Heikoin kohta tässä koko suunnitelmassa on todennäköisesti Paul. Että Paul pitää saada nyt jollain konsteilla vaan ulos kisasta, että jos Paulilla on vielä 3 kolikkoa, niin se tarkoittaa sitä, että meidän pitää voittaa Paul 2 kertaa koskemattomuuskisoissa, että 1 kerta ei riitä. Ja tässä on tietty määrä vaan niitä kisoja enää jäljellä, eli kyllä se kohta pitäisi tapahtua, jos halutaan Paul saada ulos kapasta. Kukaan pitää nyt koskemattomuuksia. Voittaa nyt skaboja. Liittotilanne tällä hetkellä on aika ankea, että mä oon Eijan kanssa liitossa 2. Meillä ei siinä oikeastaan ketään ole mukana, että Eija nyt on hyvin jutskailee noiden nimmien kanssa, mutta kuten eilen huomasimme, niin nekin joutui sitten äänestämään Eijaa, ainakin jotkut heistä eilen. Niin, katos, mä tuossa viime yönä kun valvostelin, niin vähän mietin sellaista, että sulla on nyt ne 3 kolikkoa, mistä kukaan ei tiedä. Mm. Ja sit sulla on ne 2 kolikkoa ja sit mulla on se 1 kolikko. Niin turhaan niitä niinku minuun tuhlaa niitä kolikoita, että sit mä saan siitä ehkä päivän lisää, mutta et musta se ei ole niinku sen arvosta sit kuitenkaan. Joo. Tää oikeesti. Mulla on omat kolikot vielä ja Eija puhuu, että se ehkä sitten antaisi yhteensä 1 kolikkonsa mulle ja sitten mulla olisi 2 koskemattomuutta vielä pelata. Niin. Se on sun kolikko. Mielellään otan, jos sä haluat antaa sen sitten mulle. Haluan. Mutta mä en usko, että sä lennät tästä seuraavana, koska siis voi olla, että jos kumpikaan meistä ei voita koskemattomuutta, niin me laitetaan kummatkin niin peliin noin sun kolikot ja sen amuletti. Niin joo. Nyt sit meillä pitää olla, backup-plääni. Niin pitää. Vois äänestää laittaa Vikille jonkun äänen. Niin vois. Me voitais molemmat laittaa. Sillä lailla varuilta. Niin, kyllä. Nimenomaan. Onko se täynnä jo? Se on täynnä. Et Viki on semmonen matikka mastermind siellä ja se kyllä koko ajan kalkyloi mua ulos. Se pelkää, että mä voitan liikaa skaboja ja se on Viki, joka laskee noin niin matikat. Ja sanoo, että kuka äänestää mitäkin tai kuinka monta äänestetään. Niin kuin, se on tommonen mukava mies. Joo, se on tommonen mukava ja tommonen, niin kuin, että mukaan ei pelaa, mutta se pelaa ihan saakelin kovaa. Niin kuin koko ajan. Ei mulla ole mitään Vikiä niin kuin oikeasti vastaan. Se on tosi kiva, mutta se niin kuin pelaa kyllä aikamoista semmoista sosiaalista peliä ja jäädyttää mua ja Eijaa ulos tuosta porukasta. Että se vähän valitsee, että kenen vitselle se nauraa ja että mitkä on hyviä tyyppejä. Ja mun mielestä se on aika ärsyttävä asenne ihmisessä. Se muuttaisi tätä dynamiikkaa ihan täysin, jos Viki siitä lähtisi. No mutta katsotaan huomenna taas, että kun sä taas voitat sen koskemattomuuden. No ei, mä vois siihen luottaa. No ei, mutta hyvin on mennyt tähän asti. Sriracha. Dance in my mouth. Mitäköhän sieltä tulee skaba mielessä tänään? Niin. Musta olisi vaan niin kiva syödä kans jotain spessusta. Sama. Sä olit grillibileissä. No, mutta siitä on jo viikkoa. No hei! Musta tuntuu, että
tässä heimossa niin ainoastaan minä ja Eve ollaan käytännössä sellaisia, ketkä ei ole päässyt herkuttelemaan jollakin ylimääräisellä. Niin kyllä mä nyt koen, että nyt olisi niinku meidän aika. Et jos mä voitan, niin mä otan Even, ja jos Eve voittaa, niin mä aion siis niin pahasti oikeasti mulkata sitä sieltä rivistä. Nyt kuulee, minä otan minut mukaan. Nyt tarvii jotain spessua tänne. Tervetuloa palkintokilpailuun, Kulebra. Kiitos! Tämän päivän kilpailussa teidän tulee itse valita vastustajanne. Ja se on oikeastaan ihan teidän omissa käsissä, että kuka pysyy mukana kilpailussa ja kuka putoaa pois. Eija, onko sulle selvää se, että kenelle sä toivot teidän porukasta vähiten voittoa? No ei oikeastaan, mutta kyllä mä ehkä vähän eilisille äänestäjille voisin yrittää ampua. Ihan pieneksi kostoksi. No ketäs nämä tämmöiset eilistä äänestäjät sun mielestä No mä en on? ole ihan varma, mutta mutta katsotaan. Mä en ole ihan varma edes osuuko sinne, mihin mä yritän. Että kunhan osuu edes johonkin, niin olisi ihan hyvä. Selvä. Sanna, onko joku teidän porukassa semmonen, jolle sä et ehkä ihan niin kauheasti toivois voittoa? No saattaa olla jotain nimiä mielessä, mutta mulla on vähän sama kuin Eijalla, että mun osumatarkkuus ei välttämättä ole niin veitsenterävä, että se menee sinne niin kuin maaliin asti se. Jos et sä nyt sano mitään nimiä, niin kai sä ymmärrät, että kohta se paljastuu. Että Niin, todellakin, niin paljastuukin. Eikö se olisi reilumpi sanoa tässä jo vähän, että... Ei. En puhu mitään. No, kohta tarjoutuu mahdollisuus paitsi ampua ritsalla, niin myöskin ehkä maksella vähän niitä kalavelkoja. Haluatte sitten nähdä, mistä tänään kisataan? Joo. Tää on joku ihan sikahyvä. Ui. Palkintona on reissu Rantaloungeen. Kelpais. Chillailun ohella te pääsette nautiskelemaan paikallista janojuomaa eli rommia, josta sitten valmistetaan oikein herkullisia drinkkejä ja siinä voi vaikka sitten laadukasta sikaria vähän tuprutella samalla. Ja totta kai mä oon varannut teille myös pientä semmoista fingerfoodia sinne settiin mukaan. Vaikuttaako hyvältä? Hyvä, tästä siis kisataan. Tämän päivän kilpailu on nimeltään Jättiläisritsa ja säännöt on seuraavat. Jokaisella kilpailijalla on maalitauluina 3 savilaattaa, joita muut pyrkivät hajottamaan ritsan avulla. Tehtävänä on ampua omalla vuorolla 2 ammusta kohti pahimmaksi katsomansa vastustajan laattoja. Mikäli kilpailijan kaikki 3 laattaa hajoavat, hän on ulkona pelistä. Voittajia ovat ne 3, joiden laatat pysyvät ehjänä pisimpään. Eli 3 voittajaa. Onko sä nyt ymmärretty? Hyvä. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Palkintona matka Rantaloungeen. Kelpaa varmaan kaikille tämä palkinto. Ootte sitten kilpailijat valmiina? Joo! Hyvä. Aloitetaan ja Sanna, saat siellä ensimmäisenä. Ole hyvä, siirry ampumapaikalle. Sanna, sä et tuossa äsken suostunut paljastamaan, että kenelle voisi olla jotain kalavelkoja, mutta nyt mä kysyn sulta, että mihinkäs tauluun meinasit ensimmäiseksi tähdätä? Vikin. Mitä? Ja ei mitään kalavelkoja vai? Ei oo. Sanna virittää sieltä. Ai, pompun kautta ohi. Aika lähellä. Kilpailijat saavat ampua siis aina omalla vuorollaan 2 kutia. Oi, siellä jo rakenteita hipoo, mutta ei tullut varsinaista osumaa. Seuraavaksi sitten Paul, ole hyvä, siirry ampumapaikalle. Paul, suthan on jo kertaalleen äänestetty pois tästä kilpailusta. Kyllä. Onko sulla se mielessä nyt, kun sä valitset kohdetta? Nothing personal, Viki. Eli Viki on sun valinta.
Nätti osuma aivan keskelle laattaa. Nyt on ikävä tunnelma täällä rannalla. Muistaakseni siellä tiputtamassa oli muitakin, niin olisiko se vaikka Helmeri. Varo mua! Paul virittää, Helmeri pyyhkii hikeä otsalta. Ja näin osuu! Ai, Paul on melkoinen mestari ampuja. 2 kutia, 2 osumaa. Oi! Osuu melkein nimikylttiin siellä. Ja näin! Siellä sirpaleet lentää. Oi! Näin se osuu ja siellä pahoitellaan. Paulilla on jo 2 taulua alhaalla. Ja näin. Ja näin! Siinä se oli. Siinä se oli. Paul on ulkona kisasta. Paulilla jää rommit ja sikarit haaveeksi ja Vikillä on vielä toinen kuti käytettävänä. Mitäs sitten tehdään, Viki? Kai se sit Sanna, onko Sanna yrittää? Älä viitti! Ei, mut pakko mun on joku valita. Ota Helmeri. No mä otan Eija sitten. Okei. Aha, onko se Eija nyt? Hyvin, mä en saa. Sinne se osuu! Vähän reuna osuu, mutta laatta särkyy, joten Eijalta katoaa sieltä 1 laatta pelistä pois. Mä nyt kysyn kuitenkin. Mä kysyn itse asiassa näin. Ammutaanko me Vikin taulua? Todellakin. Noni, annappa palaa. Eija ottaa tähtäimeen Vikin taulut. Oi! Meneekö samasta reiästä sieltä, jossa oli jo hajonnut laatta? Ja se oli isku suoraan vasten kasvoja. Vikillä on enää 1 laatta jäljellä. Oi, osuu! Kyllä se on osuma. Laatta rikkoutuu, vaikka osuukin vähän kulmaa. Ja osuu hienosti sinne. Yläpelti pamahtaa. Ja näin lähtee kuuleen. Sinne osuu! Heikillä on jo 2 taulua siellä hajalla. Ja näin! Sieltä se osuu. Ei sinne päinkään. Oi! Laatta säilyy! Ei! Ja näin! Sieltä tulee osuma. Ja näin osuu! Ja näin osuu! Ja sieltä osuu! Näin siinä käy! Sanna joutuu siirtymään etupenkille sinne Paulin viereen. Ilme ei varsinaisesti ole iloinen. Ja näin! Sieltä paukkuu Shirleyn laatan sirpaleet. Ja noin! Roikulla menee! Vikillä jää rommikolat juomatta. Ja näin se menee säpäleiksi Eveliinan taulu ja Eveliina on ulkona. Tässä vaiheessa ehkä syytä muistuttaa, että Helmeri on nyt 2 kilpailijaa tiputtanut tästä kyseisestä kilpailusta. Mä en halunnut pudottaa ketään. Nimenomaan, sama mies. Helmeri, sulla on se tilanne, että jos sä nyt tällä kudilla tiputat sieltä jonkun, niin voittajat on selvillä. Palkintomatkalle voivat päästä siis vielä Shirley, Heikki, Eija ja Helmeri. Ei osu oikeaan tauluun. Oi. Ei, se on Eijan nimikyltti, johon kajahtaa. Eija säästyy, mut 1 tulee vielä tipahtaa. Heikki, sä pääset ampumaan. Sulla on mahdollisuus ratkaista tää homma. Kenet Heikki tiputtaa palkintomatkalta?
Heikki osuu ja tipauttaa Eijan palkintomatkalta. Heikki, Shirley ja Helmeri ovat 3 voittajaa. Jättiläisritsa on puhunut ja kilpailu päättynyt. Voittajaksi selviytyivät Helmeri, Heikki ja Shirley. Onneksi olkoon. Te pääsette nauttimaan rantaloungesta, kun taas häviäjät te matkaatte takaisin omaan leiriinne. Me nähdään kaikki jälleen, kun aika kilpailla. Te voitte nyt poistua. Kiitos. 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 Häppä. Helmeri, Heikki ja Shirley, te pääsette nyt nauttimaan palkinnosta. Ottakaa kuitenkin varovasti sen rommin kanssa, se on aika tymäkkää. Viettäkää oikein mukava iltapäivä. Kiitos. Kiitos, kiitos. Oi, meillä on niinku oma orkesteri ottamassa meidät vastaan ja katsottiin heti siihen pöytään, niin siellä oli kanaa ja siellä oli sipsejä ja perunaa ja ihanat dipit ja kaikkea niinku. Ja... Onko tää meille? Tää on mehille. Mä otan vaikka tästä jo pari tähän. Joo. Me ollaan opittu tää kristillinen tasajako. Kyllä, nyt niinku. kyllä. Pöytä täynnä ruokaa ja isot tyynyt, missä voidaan hengailla ja kyllä toi tuntuu ihan luksukselta. Ja sitten kanapaloja, perunaa, kaikki eri dippejä, valkosipulidippi. Siis ihan sairaan hyvää. Mä oon niin onnellinen. Mä oon itse asiassa Karibian rommia pitkään halunnut maistella, niin kyllä sekin ihan hyvältä maistuu. Tekis meidän vetästä tää ykkösellä. Se, että saa syyä ilman, että tarvii miettiä, että onhan kaikki nyt varmasti saanut tarpeeksi ja voinko ottaa enemmän. Tää ensin purasu tähän kanaan, niin mä sanoin, Me kuitenkin voitettiin, vaikka niin. Pahalta aluksi tuntuikin, niin nyt oikeasti nautitaan siitä. Nautitaan tästä. Oli reilu kisa. Niin oli. Ihana olla teidän kanssa täällä. Kyllä samoin. Kyllä. Harmittaa ihan älyttömän paljon kyllä, että ei päässyt rantaloungeen nauttimaan vähän paikallista rommia. Ja en ole mikään tupakkimies, mutta tommonen iso käsitehty sikke, niin se jotenkin houkuttaa aina. Taas voitettiin. Ei kun ruoanteku. Safka, joo, jos sais vähän ruokaa. No mä olin pettynyt, kun mun viimeinen savitaulu ropsahteli maahan. Myös siihen, että mä taktikoin sen väärin. Jos mä yritän Helmeriä, joka on silleen maailman tarkin osumaan, totta kai se osuu muuhun heti. Mutta jos mä olisin yrittänyt jotain muuta ihmistä sieltä saada pois, niin, jotka ei ole niin hyvin osumaan, sit mä ehkä olisin siellä. Mut turhaa jossittelua, en tiedä. Kaikki on märkää, voi saakeli. Kyllähän se aina kirpasee, kun ei pääse tonne herkuttelemaan. Kun ei ole itse päässyt mihinkään. Et Heikkihän siellä on jo 3. kertaa, niin jotenkin ajattelin, että ne olisi vähän ajatellut silleenkin, että kaikki vähän pääsis, mutta ei sitä ajatellut. Me ollaan ihan kiusattuja täällä leirissä. Niin ollaan. Me on totuttu siihen jo. Niin. Ei me lannistuta. Ei lannistuta. Kyllä tavallaan kun miettii Paulin asemaa, kun se tietää, että kun se ei vaan voita sitä koskemattomuutta, niin se on aika liipasimella, niin se on varmaan aika se rahtipaikka olla. Niin, mitä mieltä nyt te olette niistä kolikoista, kun se ei taaskaan käyttänyt? Jos ei se huomenna ota sitä etua, niin silloin 3 syyllä. Mutta mä veikkaan, että Eija ja Paul
yrittää ottaa tästä itselleen semmoisen niin kuin mahdollisuuden. Siis kyllä ne pakosti yrittää jotain, mutta mä veikkaan kyllä, että ei kukaan lähde siihen. Meillä on oikeasti nyt tosi hyvä viisikko. Ja siis Sannahan on kuitenkin hyvin mukana myös tässä hommassa. Joo. Sanna mua just vähän niin kuin mietitytti siinä, että se otti vähän itteensä siitä, että mä pudotin sen tuossa kapassa. Mutta se on vaan oikeasti Sannan style luota. Se sanoi mulle ihan suoraan, että älkää sit välittäkö, että tällainen mä oon. Sanna on mulle vähän kysymysmerkki, että voiko sieltä tulla jotain puukkoa selkään, mutta he ovat vahvasti sitä mieltä, että Sanna ei mua puukottaisi. Mutta mitä te olette mieltä siinä tilanteessa, jos nyt kävisi tällainen niin kuin pahin skenaario seuraavassa äänestyksessä, että sieltä tulee kolikot Eijalle ja Paul on voittanut koskemattomuuden. Niin. Mun mielestä siinä vaiheessa sitten niin meidän on pakko äänestää sitten Sanna Veke. Niin joo. Eikö On. Ei siinä oikein ole, mutta en mä ainakaan halua, että meidän porukasta niin, se meidän viisikko. Enkä mä kyllä haluaisin, että Sannakaan lähtee, mutta se on vähän niin kuin tänään tuossa pelissäkin, niin se joskus joudutaan ampua jonkun toisen tauluun. Niin. Kyllä me siinä Sörlin kanssa kummatkin vähän nyökyteltiin, mutta en ole ihan 100 varma kyllä vielä itse. Ei, en mä oikeasti ole sitä mieltä, että Sanna lähtisi yhtään mihinkään. Et musta tuntuu, että mä enemmän ja enemmän alan olla sen puolella, että itse asiassa minä, Eve ja Sanna ollaan tällä hetkellä kaikista vahvin liitto. Aika jees. Meillä on kyllä nyt kunnon let the party. Kyllä mä oon mieluummin näissä bileissä. Mä en tiedä teistä. Mistä toisista bileistä tulee darra? No se on. Näistä tulee vaan yksi kananmuna 5 henkilölle. Joo, nää on niinku todellisten selviytyjien bileet. Niin jo. Mun näkökulmasta niin meidän tuossa 6 hengen porukassa heikko kohta on se, että jos siellä entiset torriidolaiset tai alkuperäiset torriidolaiset päättää lyödä hynttyyt yhteen ja mennä sillä sitten eteenpäin, niin meitä sitten, minä ja Helmeri, 2 alkuperäistä kaletonilaista, on aika helppo siitä tiputtaa sitten kyllä pois. Että jos siellä tämmöisiä suunnitelmia on, niin se on ainakin meikäläisen perseen kannalta aika ikävä juttu. Kyllä mä uskon, että tää 2 seuraavaa menee kuitenkin, että yritetään saada Pauli ja Eija pois. No Eijaa mä en itse asiassa haluaisi pois. Mä pidän Eijasta ja mä pidän häntä myös potentiaalisena liittolaisena, että mä en hänestä haluaisi luopua vielä. Siis mä rakastan tätä meidän maustehyllyä. Vähän hakee jotain kuivaa. Joo. Ketkä muuten eilen äänesti Eijaa? Olitteko te sopinut sillain niin kuin yli kartan? Eikö ne nyt ollut siis Viki, Helmeri ja Shirley? Mä luulen, että se oli Viki, Helmeri ja Heikki. Vai oliko se Heikki? Siis mun täytyy rehellisesti sanoa, että mä en edes niinku tiedä. Mutta voi se olla kyllä, että ne on ollut niinku kundit. Onko niillä kundeilla semmoinen 3 kopla? Mä kans mietin, että onko ne niinku kuinka... Sen tähden mä ajattelin, että se Heikki No kyllä se saattoi olla kyllä Heikki, joo. Niin mä ajattelin, että Ne on vähän klikkäytynyt jotenkin nyt tässä viime aikoina. Niin sieltä kannattaisi joku nappasta pois. Niin. Ne kolikkohommat täytyy sit vaan selvitellä. Ja amulettihomma, jos Niin. nyt. Mä tiedän, mulla jäi semmoinen fiilis, että Helmeri olisi löytänyt sen, koska se säntäsi sinne ekana ja sitten se tuli mulle jotenkin sellainen tosi oudolta vaan neuvomaan, että mistä nyt kannattaisi etsiä. Ja se ei ole yhtään semmoinen tyyppi mun mielestä normaalisti. Mulla jäi tosi epäilyttävä fiilis siitä. Tää on ihan mutut tuntumaa, voin olla ihan väärässä. Mä jotenkin saa sit Helmeristä ihan niinku kiinni. Siis silleen, että se on niinku ihan mukavaa ja kaikkea, mutta jotenkin, tiedättekö, ei ole semmonen... No musta tuntuu, että se tekee kaiken silleen, mitä Viki sanoo. Niinpä. Yksi taktiikka voisi myös olla niin kuin maalata Helmeri, koska se on the obvious choice ja sitten pudottaakin Viki yhtäkkiä. Niin. Mä mietin just, saaks esimerkiksi Heikki äänestämään Vikiä ja se paljastaa sen sitten.
Ei varmaan, en usko. No ei olla kyllä hirveästi hyödynnetty tätä aikaa tähän pelaamiseen, että kyllä kaikilla oli niin kova nälkä, niin keskityttiin vaan siihen, että saatiin tulinotskiin ja ruuat tulemaan ja päästiin syömään, että voi olla, että ei vaan jaksa sen enempää alkaa tänään miettimään näitä juttuja ja pelee sit huomenna koskemattomuuskisan jälkeen. Mitä tästä tekis? Iltakävely tai jotain? Ilta, kello on varmaan 3. Onks se 3? No, ei varmasti ole. Mun mielestä joo. 4 enempää. No pelataanko aljasta? Pelataan. Pelataan vaan. Ihan mitä vaan, mikä lämmittää. Silleen vaihtoehto on joko nukkumaan tai pelataan aljasta. Nyt on seniorimatkat, hei. Jahas. Jaha. Nuoriso tulee. Hei. Se oli bändi. Siis se oli semmonen... Joo. Bändi. Siis Sitten toivotti meidät tervetulleeksi. Oliko rommi hyvä? Oli. Oliko Sika hyvä? Oliko Sikke hyvä? Mä en osannut polttaa sitä, mutta se maistui hyvältä. No, kiva. Niin. Anteeksi mua kiukuttaa. Mulla oli kauhean nälkä siinä matsissa, että mua kiukutti ja kaikkea. Sori. No, te olette voittajat ja se kuuluu teille ja that's it. Ja tämmönen just hyvin. Joo. Aika nihkeä aamu oli tänään. Heti kun sarasti, niin mä nousin ylös, päästi kanat ulos ja sit koitin siinä jonkun aikaa tehdä tulta ja sit sain onneksi tulta. Että oli aivan litimärät kaikki, mutta jostain se syntyi kuitenkin. Ja... Meillä ei ollut mitään kuivassa, mutta sä sait ihan noista kylmistä märistä. Tuolla oli Palmun toi kuollut lehti. Niistä sain. Yeah. Yöllä sato ihan hulluna vettä. Siihen pressuun muodostui sellainen ihme vesipallo keskellä yötä. Se siis oli jo tosi lähellä niin kuin meitä. Sitten se piti tyhjentää ja sitten se meni Heikin päälle ja mä herätin Heikin. Ja... Se oli semmoinen kunnon show. En usko, että kellään on kuivia vaatteita. Mulla ei ole enää yhtään kuivaa paitaa. Nyt täytyy olla vähän aikaa ilman. Mulla on tää Eija huppari, kun kaikki mun vaatteet on märkiä. Siis mä hämmästyin jotenkin, kun mä olin silleen, että niinku Eija. Sen takia mä kerroinkin teille, että Sanna tässä huomenta. Ette vaan erehdy. Että kumpi no meinas vähän erehtyä kyllä. Sanna haluaisi äänestää ekana Helmerin pois, koska nyt sitä se, että sen ääni on laitettu siihen harhautuslistalle. Mutta eihän se ole mikään syy. No mutta kato sit se tavallaan ajattelee, että hän on kuitenkin siinä sitten olisi seuraavana niin kuin listalla. Pitää jutella nyt sen Sannan kanssa selittää sitä tilanne, että me halutaan sen kanssa niin kuin, että sillehän voi sanoa, että me haluttaisiin niin olla sun kanssa se pikokolmikko. Nee. Koska se on niin kuin totta. Se on totta. Mun tilanne on ihan jees. Se mitä ei tiennyt Jonjon, Lauri, Aarni, nyt ei tiedä Helmeri, että siinä vaiheessa, kun se menee puhumaan mun vahvimmille liittolaisille mun ulosäänestämisestä, niin ne juoksee kertomaan sen mulle niin kuin nanosekunnissa. Sama kävi eilen. Se grillijuhlissa jotain supistiin, että mun ja Eijan välille pitäisi jakaa äänet. Niin ensimmäinen asia, mitä Heikki kertoi, kun se tuli leiriin, oli se, että sun ulosäänestämistä puhuttiin. Ei tietenkään tehdä niin. Mutta just silleen, että sit jos tehdään niitä, että ääni hajautetaan ja sitä ja tätä, niin sit just silleen, että mä en halua sit, että siellä on yhtään mun nimeä anyway siellä papereissa, koska jos jollain onkin jotain, niin sit se on se yksi ääni ja sitten se on moikka. Että sit pitää keksiä niihin jotkut systeemit, vaikka te sanotte, että äänestätte mua muka ja sitten etkin niinku ei. Jotenkin tolleen. Joo. Okei, no nyt toi Viiki tuleekin tuolta, niin mennään tähän hyvummalle. Joo. Tällä hetkellä tuosta Helmerin amuletista ainakin mun tietojen mukaan, niin sit tietää minä, Eve, Heikki, Viki ja totta kai sitten Helmeri itse. Mutta me ollaan vähän ehkä mietitty sitä Even kanssa, että pitäisikö meidän kertoa Sannalle siitä, koska tuntuu pahalta valehdella, mutta sitten me ei oikein tiedetä, että miten me voidaan kertoa sille ilman, että me sitten jäädään siitä kiinni. Että no itse asiassa meillä on aika vahva liitto Helmerin ja Vikin ja Heikin kanssa. Niin, tää on taas näitä kipupisteitä, mitä tässä kilpailussa on, että tavallaan tekisi mieli se kertoa totuus, mutta onko se oman pelin kannalta taas sit järkevää?
Tervetuloa Kulebra. Kiitos. Tämän päivän koskemattomuuskisassa tarvitaan nopeutta ja hyviä hoksottimia. Ja mä luulen vähän, että tuolla labyrintissä hyvistä väistöliikkeistä voi olla myös hyötyä. Helmeri, sä pääsit nautiskelemaan loungeista Heikin ja Shirleyn kanssa, niin onko nyt energinen olo? Kyllä, mä sanoisin, että on ihan energinen olo, että oli hyvät sapuskat siellä kyllä, että oli ihan kiva saada vähän proteiinia elimistä. Sanna, sulla oli eilen naama vähän nutturalla, kun Helmeri tiputti sut tosta kisasta penkille istumaan, niin vieläks toi eilinen tappio harmittaa? No ei. Kyllä tässä huomaa, että reilusti yli 20 päivää on oltu täällä viidakossa, koska reagointi on jotenkin normaaliakin ärhäkämpää. Mä sanoin Helmerille, että anteeksi, että mä murjotin heti kun ne tuli takaisin ja halasin sitä. Ja huomaa, että on ollut aika kauan täällä jo. No miltä susta kuulostaa ajatus tuolla labyrintissä sääntäilystä? Mä oon jotenkin aika fiiliksissä siitä nyt. Että katsotaan, että minne mä sääntäilen, mutta aion sääntäillä kyllä täysin. Kohta nähdään, kuka säntäilee ja mihin. On aika kilpailla koskemattomuudesta. Paul, saisinko takaisin koskemattomuusriipuksen? Kiitos. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään Ruoto ruodolta ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan tehtävänä on kerätä labyrintistä 10 puista ruodon osaa ja kuljettaa ne 1 sekä 2 kappaleen erissä kokoamispaikalle. Osat tulee koota hakujärjestyksessä kokonaiseksi kalan ruodoksi ja ruotojen paikkaa saa vaihtaa vasta kun kaikki osat on noudettu. Voittaja on se, jonka kalan ruoto on ensimmäisenä valmis. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Tähänkin kilpailuun on mahdollisuus ostaa etu 2 kolikolla. Ja jos kilpailija ostaa edun, niin hänen kaikki ruodon osat on 2 nipuissa. Se tarkoittaa sitä, että hakukertoja tulee 1 vähemmän. Haluaako joku lunastaa tämä edun? Selvä. Kukaan ei lunasta etua. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Panoksena koskemattomuus. Ootte sitten valmiina? Kyllä! Hyvä. Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen hirvittävällä vauhdilla. Kaikki säntäävät labyrinttiin. Kilpailijoiden tehtävänä on siis kerätä 10 ruodon osaa tuolta labyrintistä. Ja jokaisella kilpailijalla on siis oma värinsä. Palat ovat kiinni solmuilla, solmut pitää avata ja sen jälkeen kuljettaa palanen tänne kokoamispaikalle. Osat paloista ovat yksittäisiä ja osat ovat niin sanottuja tuplapaloja. Paul on jo palaamassa ensimmäisen palan kanssa. Hän on lähtenyt sähäkästi liikenteeseen. Paul tuo itse asiassa 2 osaa sieltä ja asettaa ne ruotoon. Kilpailijoiden tulee asettaa tuodut osat saman tien paikoilleen. Vasta lopussa ruotojen järjestystä saa sitten muuttaa. Helmeri seuraavana. Saapuu ensimmäisten kanssa. Sitten Sanna. Sanna löytää myös tiensä ulos labyrintistä. Hänellä on myös 2 osaa siellä mukana. Heikki irrottaa siellä köysiä. Saa vihdoin palan irti. Viki ja Eija juoksevat peräjälkeen. Viki yrittää ohittaa, mutta ei pääse, koska labyrintissä on niin ahdasta. Sanna menee jo toiselle kierrokselle. Hurja vauhti tässä kilpailussa käynnissä. Heikki lähtee kirimään. Nyt mennään sitten jo ihan täysillä. Tuossa saattaa tulla jopa vahinkoja. Sanna tulee jo seuraavan kanssa sieltä. Sanna on lähtenyt sähkästi liikenteeseen tähän kilpailuun. Heikki tulee myös seuraavan satsin kanssa. Kilpailijat siellä yrittävät saada solmuja auki. Viki nyplää menemään siellä. Helmeri löytää reitin ja tuo lisää osia paikoilleen. Paul on myös vihdoin saanut seuraavat osat irti ja asettaa ne paikoilleen. Paul
Paul saapuu jälleen uuden satsin kanssa paikalle. Paulilla on siellä jo 4 ruodon palasta. Nyt taitaa tulla 1 lisää. Sanna on jälleen täällä ja Sannalla tulee sieltä 2 mukana. Sannalla on ihan kohta 5 palasta siellä jo paikoillaan. Heikki on kirinyt hurjasti ja tuo jälleen lisää. Heikillä on jo 7 osaa siellä. Helmerillä on 7. Heikillä on myös 7 osaa tässä kohtaa. Shirley tuo lisää sieltä osia ja hänellä on niitä nyt 5. Paul on jälleen vähän kiristänyt tahtia ja tuo 6. osan paikoilleen. Helmeri ja Heikki johtavat tässä vaiheessa. Paul 3. Sanna tuo lisää ja siirtyy tässä vaiheessa jaetulle johtopaikalle. Yes! Hyvä minä! Hyvä kaikki! Sanna saa kannustusta omilta ja Heikki vie jo 8. ja siirtyy Sannan edelle 1 osalla. Helmeri tuo 8. osan paikoilleen. Eijalla 3 osaa, kohta 5. Paul sai sieltä tuplan ja hänellä on 8 paikoillaan, samoin kuin Heikillä. Tuuli puuttuu peliin, mutta minkä sille voi? Tämä on selviytyjät! Viki, Heikki on saapunut viimeisten osien kanssa. Ne pitää ensin kaikki laittaa sinne paikoille ja sen jälkeen alkaa sitten palapelin ratkaiseminen. Helmeri ihmettelee, että mitä ihmettä on tapahtunut. No Tuulihan se siellä puhalsi ja on levittänyt Helmerin osat pitkiä poikin. Ne pitää nyt asettaa sinne takaisin. Helmerilläkin on jo kaikki osat hallussa. Heikki on päässyt jo rakentamaan omaa kalapalapeliään, mutta ruodot eivät taida pysyä paikoillaan. Sanna selostaa itse kilpailua ja kertoo, että hänellä on kaikki osat siellä paikoillaan. Nyt ne pitää saada vielä oikeille paikoilleen. Tässä on Sannalla iskun paikka, koska Helmeri ja Heikin ruodot ovat kärsineet tuulessa hirvittävästi. Paul tuskailee, miten ihmeessä tämä oikein ratkeaa. Helmeri on saanut jälleen otteen siitä omasta kalan ruodostaan, vaikka hetken näytti pahalta. No nyt siellä taas palaset tipahtava. Viki tuo lisää osia, mutta vieläkään ei ole kaikki perillä. Eija kamppailee. Siinä vaiheessa, kun kilpailija on mielestään valmis, hän ilmoittaa sen ja sitten tarkastetaan. Vain 1 oikea järjestys löytyy. Sanna ilmoittaa, että hän on valmis. Se on oikein! Sanna voittaa koskemattomuuden! Huikea suoritus! Mitä ihmettä siellä? Olipahan jännittävä kilpailu. Tuuli teki oman tepposensa, mutta se ei kyllä vie mitään pois meidän tämän päivän tähtipelaajalta. Kilpailun on voittanut Sanna. Onneksi olkoon. Sä voit tulla noutamaan koskemattomuusriipuksi. Kyllä. Sopii muuten Sannallekin. Niin. Joo, näkee jo nyt. Onneksi olkoon. Kiitos. Tää tarkoittaa, Sanna, sitä, että sä oot turvassa, mutta te muut joudutte jännittämään vielä omaa kohtalonne. Me nähdään kaikki tänä iltana Heimoneuvostossa ja silloin yhden matka päättyy. Voitte nyt palata leiriin. Mä otan oikein vastaanottavaisen asennon. No niin. Hyvä. Hyvä Sanna. Kiitos.
Tämä oli ihan sikakiva kilpailu. Ihan sairaan hauska. Minä voitin tänään koskemattomuuskilpailun. Olen siitä äärimmäisen tyytyväinen ja fiiliksissä ja ylpeä. Mulla oli tavoitteena voittaa ainakin yksi yksilöskaba ja nyt olen sen tehnyt, joten voin rauhassa poistua. No en poistu vielä, mutta siis joo. Minäpä aion tänään sitten ihan rentoutuneesti siellä katsella, kuinka tämä jännitysnäytelmä tiivistyy sinne uurnaluukulle, sillä lähtiöinä mun mielestä on joku 4: Viki, Helmeri, Paul tai Eija. Joo, ei tullut 3. koskemattomuusriipusta kaulaan peräkkäin. Ehkä vähän odotetustikin, eli tässä voi loputtomasti jatkuu putki. Mä en jaksaisi nyt säätää enää hirveästi. Et nyt antaisi olla ja antaa noitten nyt säätää. Ja ne varmaan äänestää sua ja sitten mä oon niinku backupina. Niin se menee. Niin kun sä nyt kuitenkin jäät tänne, niin mä nyt valmistaudun siihen, että mä lähden, niin se on ihan ok. Niin tässä on nyt sulle tää. Mitä? Otit se? Otin. Kiitos. Ei kestä. Sä tarvit sitä enemmän kuin mä. Onnekkaa mulle niin paljon. Sä voit päästä siinä vielä pitkälle. Sä voitat noita koskemattomuuksia. Ihan 1000 kiitokset. No, sä tiedät, miten fiiliksissä mä oon tästä skabasta. Lupaan käyttää sen hyvin. Ei. Tulee sua ikävä. Ei sun tarvii itse. Ei tarvikaan, kyllä mä sen tiedän, mutta mä haluan. Eija oli murheissaan, että nyt päättyy matka ja mä tietysti huonolla omatunnolla otan sen kolikon vastaan, jos näin on tapahtuva. Niin ei äänestämiseen ei ole mitään muuta syytä kuin tuo hajauttaminen ja tätä hajauttamista nyt tehdään näiden kolikoiden vuoksi, koska kaikilla on taskussa eri määrä ja kukaan ei tiedä kella on mitäkin, niin 3 ääntä Paulille, 3 ääntä Eijalle, niin toivottavasti sieltä jompikumpi nyt sitten lähtee. Jana. Niin, että jaetaan niinku 3-3 äänet. Ja kun me nyt leikataan, että Paulilla on ne kolikot. Niin. Sitten se käyttää ne ja sitten ei lähtee. Mun mielipide on vähän vain naarasta, mutta mennään totta kai. Eihän se ole huonosti. Se on varmasti fiksu tehdä. Eli sulla olisi niinku Paul sitten. Joo. Sulla Sipele ja Hevel. Joo. Joo. Vikin suunnitelman mukaan Viki, Heikki ja Helmeri äänestää Eijaa ja minä, Shirley ja Eve äänestetään Paulia. Joten sitten jos Paul käyttää amulettia tai muuta, niin sitten Eija lähtee. Mutta me tehdäänkin niin, että Heikki vaihtaakin puolta, äänestääkin Paulia, jolloin Paul saa 4 ääntä. Ja mä tiedän, että Paulilla on kolikoita, hän juuri äsken kertoi minulle. Joten ne Paulin äänet deletoituu. Silloin Helmerille ja Eijalle jää molemmille 2 ääntä. Ja uusintakierroksella me äänestämme Helmerin kotiin. Tittiri! Mä otan aplodeja vastaan. Ainoa, joka sen voi ikään kuin vielä muuttaa, on Heikki menemällä sen Vikin suunnitelman mukaan. No, me tuossa Eijan kanssa jo vähän niin kuin ehdittiin hyvästellä ja sitten aika nopeasti sen jälkeen mä kävin pesee kädet ja ihan nopeasti moikkasin Eveä ja Just hirveästi puhuu, mutta just lyhyesti, niin me kaikki ollaan nyt olevina siinä äänettää sua. Ja sitten se Helmeri, sitten tulee tasa-äänestys. Helmeri ja Eijan välillä, sitten kaikki äänestetään lopuksi Helmeri. Okei. Joo. Me ollaan teidän puolella. Sinä ja Sanna. Ja Shirley ja Heikki. Tämä on niin uusi juttu, niin ihan sekaisin, että miten tulee käymään tänään. No, se on aika varma, että mun on nyt pakko suojautua. Anyways. Mutta mä vähän vielä pelkään tätä Helmeri-plääniä, että Viki ja Helmeri tietää sen ja että niillä on joko kolikoita tai amuletti ja suojaa Helmerin. Tuliko Paul sulle äsken jotain? Kysyt, voisiko niillä liitellä? Tässä pitää olla tosi varovainen, että ei Viki huomaa, koska Vikillä on pitkät tuntosarvet ja on todella sosiaalinen kettu, niin se huomaa heti tämmöiset niinku virtaukset. Pitääkö mun siis suojautua?
Joo, suojaamista, koska me ei voitu kertoa tästä vielä niin kuin Heikille, koska me ei olla ihan varmoja, mutta mä uskoisin, että se on sitten meidän niin puolella. Joo. Musta tuntuu, että ihan mun ajatus ei kuule yhtään tänään, kun niin puhuit tuosta uudesta suunnitelmasta, niin mä olin ihan silleen, hetkinen. Mun amuletista tietää meidän liitto. Minä, Viki, Shirley, Eve ja Heikki. Sanna ei tiedä, että mulla on amuletti. Se saattaa olla, mutta koska nyt vaan pelataan tää silleen, että niiden aavistustilaa. Ja kuitenkin miettii sitä, että sitä voi käyttää vielä siihen 5 pelaajaan asti. Niin. Ihan salattiin ne käyttämiset silloin. Sanna oli nyt laittanut vähän tuulemaan ja nyt kaikki on vähän silleen, että älkää tulko nyt meidän kanssa juttelemaan, että tämä paljastuu tämä suunnitelma. Ja nyt noi tulee tällä päivällä. Joo, tää lopputaan. En mä tiedä. Vähän sellaista sekavaa meidinkiä tuolla nyt. Ja mä aina vähän kuitenkin epäilen silleen, että kyllä mulla silti on hyvin piukkaan reppu pakattuna, kun mennään tonne heimoneuvostoon. Mutta ei sun kannata silti jättää käyttämään sitä. Niin, koska se voi olla myös juoni sua kohtaan. No mä en nyt tästä kuitenkaan putoa, kun mulla on ne kolikot, mutta onko se sitten Helmeri vai suojautuuko Helmeri ja sitten putoakin Eija? Mä haluaisin pelaa varman päälle ja äänestää Vikiä, koska se olisi odottamatonta. Mulla on ehdotus. Ootko sitä mieltä, että sä voisit äänestää Helmeriä? Ei tää tullut yllätyksenä että Helmeriä nyt koitetaan saada ulos, mutta mä ajattelin, että se olisi tullut vähän myöhemmin. Mutta vähän kun mä mietin sitä, niin se on kyllä ihan totta, että jossain vaiheessa, jos mä haluan sinne finaaliin, niin se on pelattava pois anyways. Se ei tajua nyt, että sitä äänestetään. Jos sä voisit äänen vaan Eijalta Paulille, mitä on mahdollista. Okay. Yes. Mennäänkö kattoo Mennään ihmeessä. Kyllä on pakko sanoa, että valkoisia valheita on nyt joutunut vähän heitellä ilmoille. Kyllä minussa on kilpailijaluonnetta ja sitten niin kun mä tykkään pelaa pokeriin, niin pitää vähän, vähän bluffata välillä ja välillä esittää, että olisi isompi käsi, mitä oikeasti on. Toivottavasti kaikki ymmärtää jälkeenpäin. Joo, mutta hei, hyvä, että mennään tuolla 3-3 jutulla, koska mä rupesin miettimään silleen, että mieluummin tolleen varman päälle, koska siis ei siitä just tulee huonoimmat tapahtuksessa tulee uusi äänestys, mutta niin, kyllä, just näin. Eli pojat äänestää tyttöjä, tytöt äänestää poikia. Joo. Ehkä pitää vähän haistella, että pitääkö Helmerin käyttää amulettia sitten, jos sieltä nyt sitten jotain kolikkoja jostain taskuista löytyy. Ja kyllä mäkin otan oman kolikkoni mukaan, että jos tässä jotain käy ja mä tipun, niin mä voin antaa sen kolikon sitten Helmerille tai vaikka Heikille. Että kyllä me vielä se Matoonkin reissu toteutetaan. Jos vaikka huomenna vielä jos ja kun ollaan täällä, niin on vähän chillinkin päivä. Se on ihan sairasta, tiedätkö? Jotenkin kelaa, että joo, no kyllä tässä nyt on varmaan ihan varma, mutta sitten ei voi ikinä tiedä. Niin, kyllä. Se on vähän just näin. Joo, tosiaan mullahan on se amuletti hallussa ja tällä hetkellä nyt on aika varmat fiilikset, että tänään ei tarvitse sitä vielä käyttää, mutta kyllä mä otan sen mukaan tänään heimoneuvostoon varmuuden vuoksi, ettei minkäännäköisiä riskejä ole sit siihen, että mulle tulisi tänään lähtö. Koska jos mä en käytä amulettia ja mä lähden himaan, niin se on niinku kaikki aikojen tyhmin tilanne. Silleen mä en halua lähteä täältä. Iltaa, Kulebra. Iltaa. Ja tervetuloa tuomariston jäsenet Tuuli ja Jonjon. Iltaa, tuomaristo. Iltaa. Palkintokilpailussa te pääsitte ampumaan ritsalla toistenne maalitauluja. Ja se oli teidän omissa käsissä, että kuka tippuu pelistä pois. Paul, sun kaikki 3 laattaa ammutti alas ensimmäisellä kierroksella. Minkälaisia ajatuksia se herättää? No ei se kyllä yllättänyt ollenkaan. Sen siitä saa, kun on ollut pieni voittoputki alla. Siitäkö se johtuu? Viki ainakin nyökyttelee siellä ja Sanna myös. Pauli, voittoputki oli katkaistava vai? Ehdottomasti. Kyllä 3 oli liikaa.
yhdelle miehelle putkeen. Shirley, sä olit siinä kisassa kaikista vähiten muiden tähtäimessä. Itse asiassa vasta 31. ammus ammuttiin sun tauluja kohti. Se oli Heikki. Sulla on aika hyvä asema selvästi teidän heimossa. En mä kyllä usko, että se mistään asemasta kertoo. Musta tuntuu, että mä oon vaan kaikista kovimpaa ääneen huutanut sen rommin perään. Että ei toi kyllä mun mielestä mistään asemasta kerro vielä. Jos mietitään nyt sitä, että Shirleyä ei tosissaan kovin moni ampunut, pelottaisiko sua seistä Shirleyn vieressä finaalineuvostossa? Totta kai mua pelottaisi seistä kaikkien näiden tyyppien vieressä finaalineuvostossa. Että en mä usko, että täällä kukaan ajattelee, että joku olisi jotenkin helppo vastus. Eija, oot sä huomannut muutoksia muiden pelitaktiikassa ja toiminnassa siellä leirissä, nyt kun se finaali sieltä kuitenkin koko ajan lähestyy? No mä en oikein tiedä, koska musta tuntuu, että siellä on semmosia pieniä leirejä ja mä en tiedä itse asiassa sitten, mitä niiden sisällä aina tapahtuu. Mutta paljon siellä supistaan. Helmeri, oot sä joutunut päivittämään sun pelitaktiikkaa vai onko sun ajatukset edelleen ihan samoja kuin ensimmäisenä päivänä tässä kisassa? No kyllä mä oon pyrkinyt pitää semmoista tiettyä linjaa, mitä mä oon alusta asti pelannut. Että en oo omasta mielestäni hirveästi muuttanut sitä omaa strategiaa. Mikä sulla on oma fiilis, että oot sä tällä hetkellä pelin päällä? Kyllä mä uskon, että jollain tapaa on jotain haisua, että mitä mieltä porukat on asioista. Selvä. Heikki, millaisia on semmoset piirteet toisissa ihmisissä, joita sä arvostat? On rehellinen, ystävällinen, mukava, on aina plussaa. Sellainen perusjamppa. Tarkoittaako se miestä vai siis? Ei. Jamppa voi olla minkä sukupuolinen tahansa? Joo, kyllä. Joo, okei. Osuuko joku täällä näihin sun kriteereihin? Joo, kaikki. Ketä ei haluaisi äänestää? Kaikki on ystävällisiä, mukavia ja rehellisiä. No sitä mä en voi tietää, onko ne rehellisiä, mutta... Niin sä just sanoit. Niin mä taisin sanoa. Mutta jos sä mietit nyt tätä teidän porukkaa, niin kuka on semmonen oikein suoraselkäinen sun mielestä? No mun mielestä Viki on aika suoraselkäinen, Sanna puhuu, Helmeri, Eve. Mä luettelen kaikki. No Viki, sut Heikki mainitsi ensimmäisenä, niin oot sä tämmönen suoraselkäinen kaveri? Kyllä mä nyt pyrin olemaan mahdollisimman suoraselkäinen, mutta ehkä tässä pelissä ei ihan koko ajan pysty ihan täyttä totta puhumaan, että välillä pitää ehkä sitten vähän koijata tai heitellä jotain valkoisia valheita tai jotain muita. Sä oot istunut 2 edellistä kertaa täällä neuvostossa riipuskaulassa, niin miltä tuntuu, kun nyt sitä suojaa ei ole? No, on tässä ehkä vähän levottomampi olo. Mutta ihan hyvä meininki. Shirley, millä perusteella sä aiot tänään kirjoittaa nimen lappuun? No kyllä mä tänään ihan vaan ja ainoastaan taas sen perusteella, että mitä ollaan sovittu. Helmeri, mikä ohjaa sun äänestyspäätöstä tänään? No, lojaali kaveri on, niin alusta asti toiminut sen mukaan, mitä ollaan yhdessä päätetty, niin pidetään sama linja. Selvä. Selvitelläänpä sitten, että kuinka rehellistä porukkaa siellä oikein istuu. On aika äänestää. Eija, sä saat aloittaa, ole hyvä. Sä oot superihana tyyppi ja on ollut ihan mahtavaa päästä tutustua suhun. Kiitos paljon. Mä niin toivon, että tämä meidän suunnitelma menee maaliin. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänet.
Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen, tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Ehkä sitä kerran vielä voisi nahkansa pelastaa. Paul, sulta löytyy siis jotain ilmeisesti taskusta. Joo, kolikot löytyy. Tuo kolikot tänne. Kaksi ja 3. Selvä, voit palata omalle paikalle. Paul, sä toimitit tänne 3 kolikkoa. Haluatko suojata itsesi vai jonkun muu? Itseni. Selvä. Sun mahdollisesti saamia ääniä ei lasketa. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Helmeri. Eija. Helmerillä 1 ääni ja Eijalla 1 ääni. Paul. Ei lasketa. Paul. Ei lasketa. Paul. Ei lasketa. Luetaan 6 ääni. Eija. 6 äänen jälkeen Eijalla 2 ääntä ja Helmerillä 1 ääni. Luetaan 7 ääni. Helmeri. 1 ääni jäljellä ja tilanne on tasa. Tämä tarkoittaa sitä, että jos jompikumpi teistä saata viimeisen äänen, niin matka päättyy. Luetaan 8 ja viimeinen ääni. Paul. Ei lasketa. Äänestys on päättynyt siis tasatilanteeseen. Se tarkoittaa, että seuraavaksi käydään uusinta-äänestys Helmerin ja Eijan välillä. Te 2 ette saa äänestää, vaan muut äänestää teidän 2 väliltä. Aloitetaan uusinta-äänestys ja tehdään niin, että Viki, sä saat aloittaa. Tuu hakee urna. Laita. Noniin Eija, nyt se on. Bye bye. Tässä kävi vaan sellainen juttu, että mä kuulin, että sä olit mua ollut äänestämässä ulos ja eihän sellainen nyt käy laatuun. Joten siksi minä äänestän sinut ulostamaan. Kiitos jälleen. Käyn hakemassa äänet. Uusinta-äänestyksen yhteydessä koskemattomuusamuletteja tai kolikkoja ei voi luonnollisesti enää pelata, vaan nyt luetaan äänet. Ensimmäinen ääni.
Helmeri. Eija. Tilanne siis tasa. Helmeri. Helmerillä 2 ääntä, Eijalla 1. Helmeri. Helmeri, sulla on 3 ääntä. Se tarkoittaa sitä, että jos sä saat vielä 1 äänen, niin summatko päättyy. Luetaan 5 ääni. Helmeri, sinä olet 9. kilpailija, joka on äänestetty ulos selviytyöt Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Helmeri, heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. Viidakossa, niin kuin selviytyissäkin, on syytä pitää kaikki aistit valppaana, sillä vaara voi vaania ihan oman selän takana. Voitte nyt poistua. En osannut yhtään odottaa, että kyllä on aika niin kuin petetty fiilis, jos tälleen voisi sanoa. Heikki ei äänestänyt ainakaan ekassa äänestyksessä samalla lailla, mitä me oltiin sovittu. Niin, harmi. Luulin, että olisi ollut ihan hyvä liitto meille, mutta ei ollut. Harmittaa lähteä tää taskussa himaan. Tuli aivan puskista yllättivät. Hyvin pelasivat mut tulos kisasta.